varsin mukavaa iltaa täältä Madridin yöstä, tai voidaan puhua jopa illasta. Kello on, että sulla on tällä hetkellä Suomen aikaa tasan 12, ja me ollaan tällä hetkellä Madridin areenalla Blast Pro Series tapahtumassa, ja parhaimmillaan heimillä tässä on tällä hetkellä päällä Suomi-Ruotsi maaottelu, ja epävirallisesti siellä Ninjasin Pyjamas taistelee ensin kanssa. Ensillä oikein näköjään toi Teropuoli mennyt hirveän hyvin, mutta puolen vaihdon jälkeen me toivotaan vahvasti, että Ense palaa peliin mukaan. Hyvältä ainakin näyttää. Katsotaan, mihin homma menee eteenpäin. Voidaan palata sitten siihen lisää myöhemmin. Mutta tähän väliin, miksi me oikeastaan ollaan täällä? Me ollaan siis joukkueen, voidaanko puhua tämmöistä vapaa-ajan tilasta. Eli tänne tilaan pelaajat tulee yleensä viettämään aikaa sitten, jos joku peli ei ole päällä tai pelien välissä. Ja toi itse suomalaiset tänne pelaajat onkin jättänyt laukkunsa tyylikkääseen riviin. Ei millään tavalla aseteltu siihen näin näyttävästi kuvausta varten. Joo, täällä totta kai sitten saattaa löytää pelaajia hengailemasta, kun pelit ei ole käynnissä. Nyt he ovat tällä itse lavalla. Ja kuten jo aikaisemminkin ollaan näistä Blast Pro Series-turnauksista huomattu, niin tämä, sanotaanko, tiimihuoneen sisustaminen on ollut hyvinkin vahvassa elementissä, että ollaan laitettu sitten jonkinnäköistä joukkueelle motivoivaa tekstiä seinään. Ja tähän on laitettu just sitten tänne pienen pienit viittausti siitä, että joku muukin kuin myöskin me ollaan ihmetelty, miten äkkiä Ense on voinut vuodessa nostaa oikein korkeille rankingille maailman touhussa. Ja totta kai kun ollaan täällä vapaa-ajan huoneessa, niin myöskin kuuluu, että sitten pitopalvelu pelaa. Eli meillä löytyy täältä sitten tällä hetkellä hieman virkistäviä juomia, meillä löytyy täältä makeita, meillä löytyy suolasta snacksia, vähän tämän tuorettakin ja vettä reilummia. Täällä sitten saa, sanotaanko näitä, ainakin meillä sitten riittää eväitä ja myöskin pelaajille, kun he eksyy paikan päälle. Huone on hirveän kummonen, mutta se oikeastaan mikä meidän mielestä on aika kummonen on tämä itse kyseinen Madrid Arena, ja lähdetään tässä kohtaa katsoa, millaisissa tiloissa itse Blast Pro Series pyöritetään Madridissa. We are here. Tällä hetkellä toinen peli käynnissä. Tässä näkyy kätevästi myöskin kaikille muille, ketkä täällä käytävillä kulkee, että pelejä on vielä tulossa. Tosin tämä on tämän päivän viimeinen. Huomenna tulee sitten loput pelit, puhumattakaan sitten näistä Blast Challenge, missä sitten hoitaa vähän joukkueiden keskeistä kiistaa. Totta kai myöskin Grand Finali. Ne tulee sitten myöskin huomenna noiden pelien jälkeen. Täällä on lössiä paljon, jonkin verran vapaita paikkoja. Me tiedetään kumminkin, että tämä tapahtuma on loppuun myyty. Mutta mä veikkaan, että tänne tulee huomenna enemmän lössiä just katsomaan isompia pelejä. Kotijoukkoja ei tarvitse pelata kannattaa isolla lavalla, niin voi se vaikuttaa aika paljon. Aika paljon melua. Huomaa, että kumminkin ollaan tämmöisessä maassa, missä moni muukin urheilukulttuuri pitää ihmiset äänekkäinä, niin ei yhtään ihme, että täällä ihmiset tykkää huutaa, kun tapahtuu lavalla tai isoja juttuja. Tässä jälkeen tuolla lavalla pyöli Astralis vastaan Vodafone Giantsia. Eikö tämä ole vaikka Astraliksen peli 15-7? Päästiin nyt tänne itse peli mestoille Staken viereen, kun tätä suomataankin tässä löytyy Navi alempaa. Siinä on heillä peliä täällä päällä ja yllästä myöskin Ensen pelit. Just parhaimmillaan käynnissä nippia vastaan edelleen. Me toivotaan parasta, että saataisiin vielä pelaajien kelkka käännettyä oikeaan suuntaan, kun äsken näyttänyt hirveän hyvälle. Ja takaisin taas bräkkihuoneeseen. Tai takaisin ja takaisin. Täällä me ollaan kumminkin hengailtu jo pari päivää, eli tää kyseinen tila on se, missä pelaajat käy kaikki pläänissä sekä myöskin viime hetken harjoittelut ennen Venuelle menoa. Tosin tällä hetkellä pelaajat nyt on ehtinyt lähteä hotellihuoneeseen, jotenka täällä nyt tällä hetkellä ei ketään ole, mutta me ollaan kumminkin täällä. Ja peleistä puheen ollen tuossa vielä tuli maininneeksi, niin mitä oikeastaan meillä kävi tänään nippiä vastaan. Ei ehkä ihan niin hyvin, odotettiin vähän parempia tuloksia, mutta Navi täysin tuhottu. Siihen me ollaan tyytyväisiä. Tällä hetkellä meidän pistetilanne Pro Blast Siriuksessa on yksi voitto, yksi tappio. Ja niin on myöskin kaikilla muilla paitsi Astraliksella, jotenka tää on vielä täysin kirjaimellisesti anyone's game. Kuka tahansa voi vielä lunastaa paikkansa Blastin Grand Finalista. Tässä kohtaa me ruvetaan pistämään pillejä pussiin täältä itse myöskin bräkkihuoneelta. Kiitoksia paljon teille, jotka katsoitte tämän videon läpitte. Muistakaa pistää meidät seurantaan täällä YouTubessa, Facebookissa, Twitterissä sekä myöskin Instagramissa. Ei muuta kuin vaan seuraamassa nappulat pohja ja subscribeit myöskin sivussa. Ei mitään, ei. Nähdään seuraavalla videolla taas sitten. Moro moro!